Siinä saa yksi, jos toinenkin mies käydä kokeilemassa vetää 29 leukaa. Juutanko vapaa, tervetuloa vaan kokeilemaan. Sitten onkin miesten sarja alle 85 kiloa. Ari Uotila Helsinki, oma paino 72,5 kiloa ja Ari Uotilahan on voittanut tämän lajin mestaruuden useampaan otteeseen ja ikää kaverilla yli 60 vuotta, joten se kertoo siitä, että varmasti iästä ei tässä ole minkäänlaista haittaa. Ei tässä ole iästä haittaa ja Ari vielä ensi vuonna olla mukana ja sen jälkeen antaa tilaa nuoremmille, mutta tuskin mies malttaa olla niin kauan kuin vaan jaksaa, niin varmasti pyörii näissä kuvioissa mukana. Kevyen näköisesti pistää tässä varmasti hyvä rooli malli kaikille yli 60-sille suomalaismiehille, jotka suovaperunalla makaavat siellä ja miettivät, että pitäisikö kuntonsa eteen tehdä jotain, niin tässä on esimerkki siitä, että reilu 60 voi olla vielä loistavassa kunnossa. Arillahan on tietysti urheilijatausta, että hän on korkeushyppäjä ja voimanostoa harrastanut ja muuta sellaista, että löytyy muutakin voimalajia kuin tämä pelkästään leuan veto. Tässähän saatetaan jopa hätyytellä Suomen ennätystuloksia. Siltä se rupeaa näyttämään. 45 vedetty ja vielä on kohtuullisen hyvän näköinen tempo päällä Ari Uotilalla, joka siis tässä on menossa vahvasti jälleen kerran yhteen Suomen mestaruuteen. Siinä on 5 sekuntia aikaa aina lepää tuossa roikkua, jos haluaa sen levon pitää siinä. Sieltä tullaan koko ajan kohti sitä uutta SC:tä vääjäämättä. Vähän tuomarit siellä mainitsee jotain pieniä rikkomuksia, mutta ei sellaisia, jotka johtaisi hylkäykseen kuitenkaan näissä. Että yksi siellä tulee sitten Arilla kaiken kaikkiaan näistä hylättyä. Ilme kertoo, keskittynyt ilme kyllä. Kyllä. Nyt alas. Nyt on kaikki paukut käytetty joka tapauksessa. 55 vetoa, mutta yksi hylätty, joten 54 ja uusi Suomen ennätys. Majander kakkosena, Kauppinen kolmas ja nyt käymme sitten kysymässä Uotilalta, kenelle kaikille tämä laji sopii. No kyllä tämä on kaikkien laji. Oliko siellä 11-vuotias poika mukana, joka veti jo lähemmäs 30 leukaa. Tämä on kaikkien ikäluokkien laji ja tätä voi harrastaa joka puolella ja suosittelen tätä kaikille. Sillä pysyy roppa kunnossa.